Yo sé algo. La verdad es suficiente muy alto. Dice, Meli. Gracias, Meli. Laita sitä suolissa. Ei me voida loukata sitä. Ei me voida nyt lähteä. Mietä sitten, kun se sammuu. Se mitään sammus on kohta täällä munakädessä. Mut sitten mennään sekin. Rentoudu nyt jumalauta. Emme saa escapar a engonsa de ly. Mentiden goro. Kuinka se tulee?